Siirrypäs vielä vähän tämän mietin. No niin. Tervepä terve. Terve kaikille. Tässä nyt pääpuhelin laittaa videoon nettiin minun kanavalle, mutta video jää nyt toisella puhelimella. Minä vielä tarkistan, että se on menossa. Näyttäisi olevan. Joo, niin nyt oli tarkoitus semmonen, että meillä kävi tässä yksi katsoja. Ja sehän nimeä sä sanoo. Sehän sanoo, että sä sanoo nimeä. Hmm. Eikö sanonutkin? Niin, taisi olla. Eli Seppo Rissanen teki meille mukavan lahjoituksen. Katsotaanpa se. Varo nyt, jos tönit, että tuo näkyy tuon videon laita. Ja tuon kameratelineen laita on tuossa kiinni. Ota vaikka tännemmäs, että se tulee näkyviin. Näin päin se siitä auki ja silleen mukavasti, niin varmaan ehkä näkyy. Joo, minäpä tarkistan samalla, että miten se näkyy tänne. Kun se on, nyt on hyvin erikoisesta asiasta tämmönen, kysymys. Tämmönen hyvin hieno laite. Joo. Elikkä, sanokkaapas nyt katsojatyö, mikä tää on. Nimittäin, myöhän ei tiedetä. Aloitetaan tuosta. Siinä on tommosia arvoja. Noin. Itse asiassa jonkunnäköinen ajatus. No ajatus on, mutta nyt kysytään teiltä sitä kuitenkin myös. Tämä tulee olemaan ensi kesänä lavalla ihmiteltävänä sitten siellä ihan arvuteltavana. Että mitään kiirettä ei ole tietää. Ja ohjekirjatkin siellä on. Ohjekirjat on ja se varmaan sanoo jotain tuo ohjekirja. Aukeneeko se tuo tuosta? Jotain se varmaan sanoo tuo nimi saksan kielen taitoisille tai jos kääntäjiä käyttää. Mutta niin kuin tarkasti, että mitä sillä on tehty ja mitä koneetta sillä on tehty, niin siinäpä on nyt pieni arvotus. Tässä on pikkusen pientä pähkäiltävää. On erikoisen näköinen vehe. Niin. Ja on hienosti tehty. On niin semmoista hienoa ainetta. Ja tästä voi narusta vettä, tapahtuu tämmönen homma. Ja sinä osasit sen niin kuin narun jutun jo laittaa siihen. Ja tuolla on tuommoinen liitin. Niin. Äspäkkämillisensä jonnekin kiinni. Johonkin sapi kiinni, niin. Niin suopi. Sitten jousia oli erilaisia. Jousia erilaisia. Jousista kun heiluttaminen tapahtuu tälle. No eikö se yleensä jousista heiluttamalla? Vähän paksumpi jousi. Tämmönen jousi. Sitten oli tämmönen ohut jousi. Mm. Sitten täällä on muita juttuja. Tämmönen tappi. Tämmönen. Siellä on pieniä osia. Pieniä ruuvia. Hienon näköinen purkki. Mm. Sitten oli näitä muita. Mitä siinä oli? Täällä oli sitten täällä tuota lankaa. Niin, että kehrätäänkö tällä jotain? Vai kehrääkö se? Tämmösiä. Noita minä en huomannutkaan noita mittoja viimeksi. Niin, näissä on. Niissä on eri mitat, erilaiset jotkut. Näissä on tuosta näkee vähän. Joo. Siinä on joku juttu semmoinen, ne jotenkin muuntuu. Muuntuu eri tavalla nuo mitat. Vähän samalla tavalla kuin kaavoja, kun tehdään, että mitä yksi mitta meinaa millimetreissä. Tuommoinen työkalu on. Mm-hmm. Johonkin kohti. Tiedätkö, mihin kohti se käy? Ei tässä se on varmaan johonkin vastapuolen holokkiin. Okay. Itse ja tässä jotain puuttuu vielä tästä jutusta. Voisiko se siihen käydä? No siihenhän tuo käyvä. Menneekö se tuonne väliin sitten tuo osa tuonne jonnekin? Tällä puristetaan sitten nenästä, jos ei muuten ala selviimme. Sitten selviää viimeistään. Sulla kaavellaan koronanäytö. Jos ei se sille lähde, niin vähän isommalle. Tuolla toisella sitten pääsee syvemmälle. Sitten voijellaan nenä, että se tulee kippeksi.
kahta erilaista niin, voiteluainetta on. Tämmöistä vähän vetreämpää, ja sitten jos ei tuolla kokene, niin sitten laitetaan tuosta vähän tämmöistä jäykempää. Niin. Ja sitten oli vielä, mikähän tämä, tämä ei lähde irti, ei kun tuo ei lähtenytkään irti. Kato, sillä on vielä tämmöinen. Ruuvi. Jännä. Ja tämmöinen. Aa, tuolla kaivellaan jo joku muu näyte kuin koronanäyte. Joo, tämmöinen saatiin tosissaan, niin suuret kiitokset Seppo Rissaselle ja kiitos käynnistä, oli tosi mukava jutella ja ilta meni mukavasti iltaa viettää ja turista ja ihmetellä tätä koneetta, että mikä tämä on. Kun ei semmoista ihan täysin tarkkaa tietoa ei ole. Niin, kyllä me tästä piästi aika pitkälle ja kyllä niin kuin aika hyvin meillä nyt on ajatus kyllä, että mikä se on, mutta tässä on tämmöistä vähän pähkinnä. Voidaan palata tässä asiaan vielä. Kyllä, ja tosissaan lavalle tämä kone tulee, ja eiköhän me oteta tämä nyt kahvipöytäkeskustelujen aiheeksi. Saapi ihmetellä muutkin, että mikä kone se on. Niinpä. Saapi ihan omiin käsin kokeilla, mitä se tekee. Siinäkin on jännä tuommoinen. Joo, ihme. Oi, kun haukotuttamaan ruppe. Kello on vasta 25.10, näkyy olevan tuolla seinällä. Mutta tämmönen ihme kone tuli aparaatti meille. Joo, eipä ole tämmöistäkään ollut ennen meille, mutta nyt täällä on. Täällä oli jotain. Satsi aukastua tätä. Piepas vähän noin. Siinä oli vielä tommonen osa-luettelo oli siinä. Ja mitä minäkin nyt käänsin noita, niin ne nyt oli vaan ihan osien nimiä semmosia, että en sitä nyt oikein sanonut selvää, mitä ne on. Mihin tarkoitukseen. Oliko tämä kaksipuolinen lappu? Oli, siinä kaksipuolinen lappu. Joo, mutta varmaan ohje siinä on, että miten sitä tehdään, sitä mitä tehdään. Hieno on tämä laatikkokin tämmöinen. Kyllä ennen on tehneet hyvin. Siis tämäkin on tämmöistä paksua nahkaa. Helikutin hienosti. Oliko siinä muuten miltä vuolta tämä oli? Tämä on tosi vanha. Katoopa siinä. Aika haukottelu. 56. Niin, on vuolta 56. Mutta hyvin on säilynyt sieltä ajalta. Tämä antaa äkkiä suuntaa asiaan. Ai jaa, niin voi sulla antaa. Ukkojen juttuja. Miesten juttuja. Tai ei nyt voi sanoa miesten. Sehän on jo epätasa-arvosta sanoa niin, mutta kuitenkin sille, että enemmän ehkä miehet harrastanut. Erilaisia arvoja tällä käyriä. On vaikka minkälaista käyrää. Hampparin käyrä. On monenlaista vuoristo. Vuoristoratta. Tuommoinen niin. Se antaa tuommoisia käyriä. Jossakin tietyissä. Jutuissa. Näistä esimerkkikäyriä, mitä kaikkea tämä. Niin, mitä se tietoa antaa. Monenlaista esimerkkiä on kyllä. Tämmönen mutta semmonen. Vehe. Maihakki. Maihakki, se on maihakki. Maihakki. Joo. Mutta sitten asiasta toiseen, eli kolmanteen, ja tässä menee vielä neljänteenkin ehkä. Saisin piettyä nyt yhtä aikaa. Ensinnäkin tuli tämmöinen hieno kortti meille, tosi upea. Kettukortti. Upea kettukortti, ja minun mielestä sen sai lukkeen niin, nyt sen kortin. Valmet 502 et vaimo. On lähettänyt meille tämmöisen kortin. Kiitoksia. Suuret kiitokset. Kaunis kettukortti. Tosi nätti. Tosi nätti kettu.
Sulonen. Mepä kiitämme kortista. Oikein hieno kortti. Sittenhän mulla oli tuossa sähköpostihommaa. Katsotaanko se seuraavana. Sähköpostiin. Täällä on tullut meille postia monenlaista. Ja ensinnäkin, katsotaanpas kun minä pääsisin tänne. En pääse tuosta. Vitsi kun tää posti on ärsyttävää. Tuossa on tää meidän, näitä on laitettu teksti tuossa. Elikkä joo. Kysymyksiin vastattiin kyllä niinku täällä, mitä oli näitä kysymyksiä, niin vastattiin sulle sähköpostilla. Eli, mutta sitten joo. Luvattiin mainita kanava. Eli tämmönen Datsun miehen kanava, kun Kimmo Partanen Datsun, niin tämmönen kanava on nyt on olemassa. Ja Setrikki harrastaja on kyssössä, niin minä ymmärsin. Joo, kyllä. Joo. Siellä kannattaa käydä kaahtamassa niin. Ja jos miellyttää, niin tilatkaa ihmeessä. Niin, tilatkaa kanavaa. Ja siinä vielä, tässä vielä sanotaan, että ei ole vielä puheellista sisältöä, mutta tulossa on keväällä. Niin voi olla mielenkiintoinen kanava ihan. Varsinkin nyt, kun on tuo meillekin tuo Setrikki, niin sikäli ihan kiinnostavaa, kun tällä tuntuu olevan Setrikki asiantuntija. Kyllä. Niin, tämmöinen kanava. Ja tosiaankin niin tähän sähköpostiin liittyen tulee tähän videon loppuun niin vielä videoklippiä vähän, jossa katsotaan niitä osia, mistä oli puheen. Sitten oliko täällä muuta, kun täällähän oli. Sitten sen verran yksi meidän kommentoija, mikä kommentoikin paljon, niin on tämmönen, minä nyt sanon, tämä ei tässä ole sanottu, saanko sanoa, mutta tämmönen mies on vaikka Ilpo. On lähettänyt tosi kivan näköisen taulun kuvaa, mitä on maalannut itse, mutta en minä nyt tätä uskalla julkaista, kun en tiedä, saako julkaista vai ei, mutta kiitoksia. Kiitoksia tästä tosi postista. Nätti teos. Erittäin nätti teos, on hyvä tunnelma on tuossa. Sitten villiviiva, sehän on, muistatte varmaan kanava. Villiviivan kanava, niin Villiviiva laittoi meille joululahjan. Ja me meinattiin, että aukaistaan sen jouluna, mutta sitten hän laittokin niin, että sen saapi aukaista vaikka heti, niin mepä aukaistaan sen tässä lopussa. Joo. Mutta ei ihan vielä, katsotaan nämä sähköpostit loppuun ensin. Sitten, olikohan tässä ei ollut mitään, tuossa oli nuo. Niin sitten oli tämmönen yksi sähköposti, kun me tuosta se otan. Otetaan tuo lainatteksti. No, näytän nyt se teksti. Katson, tää oli semmonen, missä... Joo, jos haluatte, niin saa lukea myös videolla. No, luettamas. Eli tämmönen, moikka sinne Itä-Suomeen päin. Hienot jätkänkynttilät itsenäisyyspäivän kunniaksi näin synkässä talviyössä. Sen verran olen katsellut Sevesuden YouTube-kanavaa, että mielenkiintoista puhastelua teillä siellä näyttää olevan. Luultavasti ei käy aika pitkäksi ja mahtaneettekohan joku aamu kyselläkään, että mitä hän tänään tehtäisi. Mikä mukavinta, en rivien välissä lue teidän isommasti myöskään riitelevän. No ei kyllä riitelläkään. Itse asun Keski-Suomessa ja tulee katseltua myös Sevesuden tilattua kanavaa. Joulun odotusta sinne Savo-Itä-Suomi-akselille. Terveisin Reijo. Ja oli, että jos haluatte, niin saa lukea myös videoa. Kiitoksia Reijo sulle. Kiitoksia. Minä pikaisesti vastasinkin, mutta arvelin, että minä luen tämän tässä, koska tämä oli tosi mukava. Ja sitten olit vielä laittanut tosi kivan kuvan noista itsenäisyyspäivän tulista. Että todellakin mukava. Kyllä. Kiitoksia paljon ja mukavaa joulun seuttuu sinne myöskin. Sitä. Sitten on taas kysytty Opel Record. No niihin on vastattu Opelin kysyjöille. Joo, ei täällä nyt olla mitään semmoista, mitä nyt sitten luetaan
tässä julkisesti. Joo, kyllä, no. Mutta aina jos tänne sähköposti jotain semmoista tulee, että saapi lukka, niin laittakaa, että saa lukka, niin me luetaan tälle videolla sitten, niin terveisiä. Mm. Ihan mukava. Joo. No, tässä oli nyt tuo video lattautumassa. Antaahan sen lattaa. Tulee tuolle omalle kanavalle ensin nyt tuon lattaan, että saa vähän pois. No niin, sitten kyllä. Siirrän tuosta toiselta puhelimelta tähän ja rupean editoimaan sitä. No, mutta nyt sitten avastaa Willy Weavan lahja. Vai oliko se Willy Weava? Se oli niin kivasti kirjoitettu. Niin, se on. Kiva kanavan nimi. Tuplaveillä viiva. Niin, oli tuplaveillä viiva. Aina se siellä nukkuu jaloissa. Katsotaanpas mitä paketsi sisään. Hyvä, niin aina kun lahjoja meille, se tuntuu jotenkin niin oudolta. Niin, onko tässä nyt sitten ansaittu? No en oikein usko, että ollaan hirveästi ansaittu. Mitä ihmettä? Nytpäs näyttää aika lailla hienoa. Aika mitä kaikkee. Vau! Kellehän tämä on? Jaa, mutta täällä olisi kyllä ensin varmaan. Jaa. Varmaan. Ihana! Ja saa lukea videolle. Ah, kivaa. Katsotaanpas ensin se ennen kuin tässä enempiä. Joo. Ai, miten ihana kortti. Voi, miten ihana. Kettukortti on tullut sieltä. Ihana. Joo, ihana kortti. Hyvää joulua ja hyvää uutta vuotta 2023 tee Virva. Yön satoi uutta lunta, se peitti jäisen maan, ja järvi näkee unta vain hankipeittonaan. Kauan odotimme, ikkunaan jäimme, kun tähdistä kirkkaamman näemme. Se jouluviesti on, taas kylmyyteen lämpöä saamme. On mieli huoleton, sillä joulu tuo palon maailmaamme. Hieno! Hieno, kiitos. Ihana, ihan kiitos. Aitoa käsityötä, niin, että tämä pitää ihana. Arvostaa kaikki. Nimenomaan. Ja siinäkin on kettu. Kyllä. No niin, hei sinä ja Artsi, tämän kirjan saa lukea teidän videolla. Halusin muistaa teitä vähän joulun alle ja laitoin teille ja Ailallekin tämän pienen paketin. Sitten konepäivien jälkeen on ollut jos jonkinlaista sattumaa ja juttua. Olen sisustanut asuntoani ja vaihdellut huonekalujen paikkoja piristää kummasti. Seuraalen kovasti teidän videoita ja nauriskelen teidän tempauksille. Katsoin myös sen teistä ja muista tehdyn TV-ohjelman. Pidin siitä. Haluaisin tavata teidät taas uudestaan joskus pienemmissä puitteissa, jotta pystyy paremmin juttelemaan kuin mitä konepäivillä. Terveisin Virva katsojanne, eli Villi Viiva. Käykkähän Villi Viivan kanavalla. Mm. Joo. Elikkä tämmönen kirje. Kiitoksia, kiitoksia. Virva. Nyt minun pitää heti ottaa tästä tämä pois. Mitä Aila sanoo? Aila pötköttää tuossa vieressä. Aila on ihan vieressä. Kyllä on, nyt on Ailalle hieno. Oho! Mikä se on? Katoppa tuota! Oi, minkälainen! Aila ihmettelee, että mikä se on? Uusi lelu. Onpa jännä. Niin, ota vaan. Mie pelkää. Eikä se pelkää. Se on tänä yönä jo monessa mukana, Veikka. Ihan varmasti on. Ihan varmasti on mukana, kun ihana tämmöinen. Oi. Mie se Aila meni. Mulla on semmoinen ilme, kun Ailalla on sitten monen tunnin leikkien jälkeen, niin silmät pyörälle. No niin, se meni sohvalle oottamaan. Joo. Aila meni kahtomaan. Onpa mukava, niin. Onko mukava? No, mutta on. Sitten jatketaanhan täällä. Jättäpä se, minä samalla katson tätä, että vielä kohdennan vähän tätä paremmin. No niin. Joka paikka on niin täynnä tavaraa. Pitäis vielä askarilla syödä. Kun tuntui, että ai miten myös hieno. Myös otin nyt uudet otsavalot. No, nää on kuulepas villiviiva tai virre tarpeen. Kyllä. Siis todellakin. Minun entinen on niin romu, että nyt minä saataisiin vähän näkymään. Tämä on näkyy ladattava vielä. Ladattava, niin. Onpa hienot. Mitä tässä lukee? Erittäin kirkas. Maks 4 tuntia, 24 tuntia.
60 metriä distanssi. No onpa. 220 lumens. Joo. Ja veden kestävä vielä. Sopi vaikka sukeltaa, niin avaan. Niin, tai sitten olla tuolla lumimyrskyssä rauhassa. No niin. Ja vesisattessa. Kiitoksia, onpa hienot. Oo. No on. Kylläpä tuota... Missä se sen sait päälle? Kyllä. Ei, miten on. Onpas. Tässä on vähän erilaiset. Kyllä on hyvä. No. Hienot valot on, kiitos. Kyllä nyt ei pimmeä yllätä meitä. No ei yllätä meitä. Joo. Mulla onkin oma otsavalo ollut aika romu. Minusta kun tuntuu, että tuota... Me ollaan otsavalojen suurkäyntejä. Minusta kun tuntuu, että tuota ei makkeen läkekkä. Mitä? Ja, vai yllättääkö? Ai hyvä tavaton, ei tule mitään. Ei tule mitään. Kyllä nyt tuli kerrallaan juhlapöytä meille. Nyt tuli juhlapöytä. Oi hyvä, ne aika vielä vähän niin kuin omat. Joo, kiitoksia. Kiitoksia, no onpa nyt. Suuret nytten. Kiitokset. Ja... Miten ei me tämä... voidaan edes kiittää, mutta me varmaan nähdään ainakin nyt lähiaikona, että meillä on tuota... On semmoinen juttu, että villiviiva tietää kyllä, missä meidät tavoittaa. No niin kyllä, joo. Toivottavasti näemme. Niin me varmasti nähdään sitten. Mm. Mutta tämäkin on hieno. Niin on se itse pussikin. Sitä me on jo monen kertaa ihailut, kun se on niin ihana koirapussi. Tuommoinen koira, kun olisi toinen meille, niin olisi Ailalle hyvä kaveri. Niin. Ailalle olisi hyvä kaveri. Pikkuinen kuolupentu. Kiitos paljon. Mutta kyllä nyt on katsojat muistanut meitä tosi paljon. En tiedä, ollaanko me ansaittu tämmöistä, mutta... No suohan tiiä. Kaipa me on jotta oikeinkin tehty. Mutta yritetään tehdä ainakin videoita, jos ei mitään muuta, niin viihykkeeksi teille ja silleen. Eiköhän me jotta keksitte. Kyllä. Mutta nyt vielä tämän loppuun sitten sen videon niistä osista. Eli kysehän on niissä Setrikin... mikä kampiakselista ynnä muusta. Niin minä luulen, että se on helpompi sille videon kautta, niin siitä pääsee käsitykseen, mistä on kysymys. Niin on, ja sitten vastattiin kyllä siihen vähän, mitä muita kysymyksiä oli niin sähköpostilla. Kyllä. Joo. Mutta näillä evään jatkama tällä kertaa. Joo, näillä evällä mennään tällä kertaa, ja huomenna taas uudet kujeet. Vai mitkä? Uudet kuppeet. Uudet kuppeet. Ei ollut uudet kuppeet. Uudet kutteet. Uudet kutteet. No niin, sovittaa näin. Joo. Jos ei ole entisiä. Nähdään taas sitten. Minä kyllä tajan olla nykyisin aika monta päivää samoilla kuteilla sen takia, että sähköä säästäisi, kun en raski pestä. No niin. Siihen on tultu. No niin. No niin. Ehkä se menee yksi vuosi samoilla vaatteilla. Kunhan alusvaatteet vaihtaa. Aluksi vaihtaa. Aluksi, niin. No niin, eli nyt katsojakysymykseen. Eikö se ollut katsojakysymys juttu? Joo, se on tuota. Setrikin konetta katsotaan yhtä tässä vähän sen, jos päästään kahtomaan. Setrikin siirto on tossa ollut. Ja mustan suden metsästä näkee vähän sitä, olin just kuvaamassa itselle, kun se siirti, niin se meni nyt sitä menneen sinne kanavalle se homma. Täällä on yksi Setrikin purettu moottori, missä on kampirauta paikallaan. Joo. Tää on silleen säilytty, tässä on rätit jokkaisen kaulan päälle ja niihin on kaavettu öljy. Okei. Okay. Tää on herkästi öljyssä, tää on tiellä. Se on siellä. Niin. Öljy kyllä on joka paikassa. Joo. Siinä olisi periaatteessa ehjä lohko kiinni. Niin mitä lohko? Lohko kiinni olisi ehjä, mutta kun minä nyt tässä mietin, missä on ne osat. Tuolla. Tämä sankko. Tämä sankko. Siellä on Setrikin männät. Kato, tänne on hiirikäänä No älä vaan säreksi sen jemma, se on tärkeä jemma ja saman pakkan takaisin. Siis tuo on pokaattu moottori. Tuolla on se yksi mäntä. Se on muuten täysin ehjänä purettu, mutta
yksi mäntä on päättänyt särkki. Joo. Niin sitä on helema tippunut. En tiedä, onko jäänyt liian tiukaksi koneistus vai mikään, mutta sylinterissä ei ollut ihmeempiä jälkiä. Niin, laitetaan tähän hiirenvarasto takaisin. Hiirenvarasto. Ei hiiri luule, että viiä sen varasto. Toinen on vienyt noin ahkerasti, vai oravako lie vienyt? Ei se eikä orava ole. Mistähän takaa? Se on se kuule kantanut pieni suunoita. Oi vaan ne aika. Sielläpä ovat. Aika ihana. Tässä joo. Vaan oli puhetta kampiotselista yhden. Niin, yhden oli joo, se sähköposti. Eikö se ollut se sähköposti? Seuraajan sähköpostissa, niin arvelin, että tässä videolla se, että tullaan enemmän kuin 1000 sanaa, kun se myös näkki. Joo, niin ja nyt tulee tähän videoon laitetaan nämä katsoja-asiat. Meillä on monta kiukkua. En ole ihan varma tuosta kampiakselista. Saattaa olla, että se on ensimmäisen ylikoon, mutta sille on ajettu joka tapauksessa monta tuhatta remontin jälkeen. Joo. Laakerit oli, nehän on nuissa ne laakerit noissa kiertokangissa paikallaan, että periaatteessa saa siinä noista välinen laakerisetti. Joo. Eli tämmönen eräällä setrikkimiehelle nyt tiedoksi. Niin. Siitä on meillä me vastataan kyllä sähköpostin kautta sinne. Mutta... Joo. Mutta niin, aina helpompi tälleen, kun voi näyttää. Ja sähköpostikin on semmonen, kun mie en sitä joka päivä joudu lukemaan, kun Suomen työsähköposti. Enkä muista lukea, kun mulla on niin paljon kaikkea muuta. Niin se vastaus niin, aika aina venny. Minä olisin tuon saattanut muuten kasata tuon moottorin. Mutta siinä on ylikoon männet ja mulla ei sattunut ylikoon männitä olemaan. Joo. Selvä. No siinä on nyt setrikki paikoillaan. Vähän sitä setrikin ajoa oli tuossa minun kanavalla sitten, mutta käykää sieltä kahtumassa lisää. Hyvin roksuttelua.